Tervetuloa taas Ben Furmanin ja Maiju Aholan seuraan. Me ollaan Lyhytterapian instituutin studiolla ja tänään päätettiin, että nyt puhutaan ahdistuneisuushäiriöistä. Niin, koska psykiatriassa on periaatteessa, niin kuin jos ajatellaan terapeuttien työtä, niin meillä on niin kuin periaatteessa kaksi isoa ongelmakenttää. Toinen on se masennus, mistä me ollaan tehty myös tämmöinen keskusteluohjelma. Ja nyt sitten ajateltiin, että kyllä meidän täytyy siitä ahdistuksesta ja varmaan sitten tietysti myös näistä kaikista addiktioista ja päihteistä ja alkoholismista ja kaikista niistäkin. Ne on ne suurimmat ryhmät mielenterveysongelmia, nämä kolme. Mutta tällä kertaa siis ahdistushäiriöistä tai ahdistuneisuushäiriöistä. Ja tämähän on valtava kenttä. Pystytäänkö me vähän lyhyesti avaamaan ehkä sitä, että miten tämän ahdistuneisuushäiriöiden alle tulee itse asiassa? Se on siinä hankala, että sinnehän voisi laittaa aika paljon, jopa masennuksetkin tavallaan kuuluu sinne, koska monet, ketkä on masentuneita, niin ne on niin kuin ahdistuneita myös. Ne voi olla kuin vaikea sanoa, kana vai muna, niin oliko se masennus, joka aiheutui siitä ahdistuksesta, yhtä hyvin se voi olla niin päin monille ihmisille. Mutta onhan ahdistuneisuushäiriötä sekin, kun ihmiset viiltelee ja tekee kaikenlaista älytöntä. Itsetuhoisuuskin on ahdistus, koska silloin kun ihminen viiltelee, niin sehän on joku ihme ahdistus, mikä hänellä on, jota hän yrittää sitten ikään kuin purkaa tai hoitaa sitten viiltelyt. Tai anoreksia. Onhan sekin eräänlainen ahdistushäiriö. Mm. Koska ihminen on ahdistunut siitä, että hän lihoo ja hän pelkää ihan hirveästi. Mm. Hänellä on fobia, hänellä on lihoamisen fobia. Tosin vähän sairaaloinen lihoamisen fobia, mutta joka tapauksessa sekin on fobia. Niin sitten jos aletaan sitä ahdistushäiriön käsitettä miettimään, niin se helposti laajenee ja sisältää vaikka mitä. Että pitäisikö sitten vaan aloittaa niin kuin ikään kuin selkeimmästä päästä. Ja selkein ahdistuneisuushäiriö on fobia. Että sä pelkäät jotain. Mä en voi mennä lentokoneeseen. Mä en, mä pelkään julkisia tilanteita. Tai mä pelkään, että mä en puhumaan. Tai mä en pelkään, että mun kissoja, tai mä pelkään koiria, tai mä pelkään, ihmistä voi pelätä mitä. Just kuulin yhdestä pojasta, Briteistä, terapeutti kertoi, että hän hoitaa tämmöistä nuorta poikaa, he pelkää pilviä. Okei. Pilviä, ja just ainakin, että jos ne rupeaisit katsoa, ne voi ruveta satamaan. Ihminen voi periaatteessa pelätä mitä vaan. No pelkojen lisäksi meillä on paljon muutakin siellä ahdistuneisuushäiriöiden sateenvarjon alla. Niin, sitten nämä paniikkihäiriöt, jotka on tosi tavallinen erilainen. Se tarkoittaa niin kuin kohtauksellista ahdistuneisuutta, että sä saat ikään kuin ahdistuskohtauksia. Ja sitten se tulee niin kohtauksena, että sä alat pelkää, että sä taas saat semmoisen ahdistuskohtauksen. Ja sitten se ahdistuskohtaus voi olla niin voimakas, että sä uskot, että sun sydän pysähtyy tai että sua tärisee ja sä hikoiluttaa, sydän hakkaa, kädet kastuu. Ja sitten jos ihminen kärsii näistä paniikkihäiriöistä, paniikkikohtauksista, ahdistuskohtauksista, niin sitten hän voi alkaa välttelemään. Ja tämä ahdistus ja välttely, nämähän on ne kaksi, mitkä kuuluu. Se sua ahdistaa mennä kauppaan, no en mene kauppaan. Sua ahdistaa mennä tilaisuuteen, missä on muita ihmisiä. No en mene sellaisiin tilaisuuteen, missä on muita ihmisiä. Ihminen alkaa sitten välttelemään ja sitten se alkaa jo kärsiä niistä sosiaalisista seuraamuksista, mitkä tulee sitten, kun hän välttelee sitä. Niin, eli hyvin luonnollisesti, hyvin nopeasti elämä alkaa kapeutua hyvinkin paljon. Okei. No sitten meillä pakko-oireet. No sitten kun me mennään sitä ahdistushäiriöiden niin kirjaa tai katsotaan sieltä oppikirjasta, että mitä kaikkea siihen kuuluu, niin me tiedetään, että siihen kuuluu niin kuin erilaiset spesifiset pelot, sanotaan. Niin kuin mä pelkään appelsiineja tai hämähäkkejä tai hiiriä ja bakteereita. Sitten sulla on paniikkihäiriö, jotka on kohtauksellinen ahdistuneisuus, mitä on erilaisia. Ihmiset saa kaiken maailman ahdistuskohtauksia. Ja sitten sulla on tietenkin kaikki nämä pakko-oireet. Ja onhan sitten vielä tämä hypokondriaksi kutsuttu häiriöongelma.
Sä pelkäät sairauksia. Mm. Sen nimikin on Suomessa sairauksien pelko. Eli sä pelkäät koko ajan, että no nyt mulla on syöpää ja nyt mulla tulee sitä, onkohan mun tätä ja onkohan mun nyt sitten, että vois sä tutkia ja onko mun verenpaine ja pitäisikö mennä lääkäriin. Ja sitten jotkuthan meneekin sitten lääkäriin niin hirveästi, että... Tästä me jokainen ollaan joskus kärsitty, kun lukee hetken lääkärikirjaa, niin kyllä löytää niin. Joka syyhyn itsestään. Se on muuten totta. Ahdistuneisuushäiriöt on sellainen luokka häiriöitä, jo kaikilla on joku, niin kuin, tiedätkö, jokainen on joskus nähnyt painajaisia, jokainen on joskus pelännyt jotain, jokainen tietää sen niin kuin, fiiliksen. Joku on pelännyt lentämistä, joku on pelännyt sosiaalisen puhuu, joutuu puhumaan luokan edessä. Kaikki tietää tämän ilmiön, mutta tietenkin täytyy ymmärtää, että tässä on hirveän niin kuin, isot... Miten sanot, spekrit, että pieni versio. Milloin me voidaan alkaa ikään kuin sanoa, että ahdistuneisuushäiriö on niin pitkällä, että se oikeasti vaatii jo esimerkiksi ammattiapua? Voidaanko me sitä mitenkään mitata? No se on tuonne psykiatriseen tautiluokitukseen sillä tavalla kirjattu, että siinä ei lue, että sä pelkäät sitä, sen takia sulla on joku häiriö. Siinä on ne kriteerit ja yksi niistä kriteereistä sit aina on aiheuttaa mittavaa kärsimystä asianomaiselle itselleen tai hänen ympäristölleen. Et sitten se on iso ongelma, jos sulla on joku ihminen, joka pelkää sosiaaliset tilanteet niin, että se ei lähde sieltä kotota ulos. Ja sitten se sanoo, että no nythän sulla on tämmöinen fobia. Niin sitten se lukee, että ei tämä aiheuta mulle mitään kärsimystä, mä viihdyn oikein hyvin täällä kotona yksin. Niin sitten täytyy sanoa, joo, mutta kaikki sun sukulaiset ja ystävät ja kaikki kärsii sit, kun sä et ikinä tuu minnekään. Ja aiheuttaahan se sitten kärsimystä sit jo muille ihmisille. Monta kertaa paniikkihäiriö ihmiset, niin ne ei välttämättä itse sitten kärsi, kun ne alkaa pitää normaalina sitä välttämiskäyttäytymistä. Niin. Ja sitten ne ei mene. Meillä on lapsia, jotka pelkää hämähäkkejä, niin ne ei mene kuin talvella ulos. Mutta voidaanko me yleistään esimerkiksi sanoa, että silloin kun tilanne on semmoinen, että se sen perheyhteisön normaalia elämää alkaa haitata, niin sitten jotain olisi hän hyvä kärsii itse tai kärsii muuta. Aivan. Tai hän kärsii itsekin, mutta hän ei vaan myönnä sitä. Kyllä hän kärsii, koska hän ei saa kavereita ja hänelle tulee ongelmia siitä. Joskus se kärsimys ei ole välttämättä suuri, niin kuin se yksi poika, joka sanoi äidille, että hän pelkää koiria, niin sitten se... Se kärsimys oli se, että kun kaverit kutsui synttäreille, niin hän aina joutui kysyä, että onko teillä koiraa. Ja jos oli koira, niin hän ei voinut sinne synttäreille sitten mennä. No onko tuo nyt maailman suurin kärsimys? Ei, mutta on se nyt kuitenkin. Että kyllähän kauhean iloinen sitten oli, kun hän voitti sen pelkonsa ja pystyi menemään synttäreille, vaikka niillä olikin koira. No Lyhytterapia-instituutissa me työskennellään ratkaisukeskeisellä otteella. Mikä nyt esimerkiksi, voidaanko me ajatella, että koska yksi päälinjoja, mitä tähän viitekehykseen kuuluu, on, että me ikään kuin ajatellaan opittavina taitoina, puuttuvina taitoina niitä ongelmatilanteita, että ongelmatilanteessa meidän puuttuu joku taito. Voiko tämä päteä ahdistushäiriöiden kohdalla? Voidaanko me tässä ajatella näin, kun ruvetaan miettimään, että no mitä me voidaan nyt tehdä? Mä oon ajatellut sen niin, että se taito on ihan kiva näin meidän, kun meidän kesken voidaan sanoa taito. Mutta jos ihminen pelkää jotain, vaikka nyt, mikä me otettaisiin esimerkiksi, vaikka nyt hämähäkkejä. Ehkä parempi ottaa, kun kaikille kuitenkin tuttu se, että sä pelkäät niinku esiintymistä. Julkista puhumista. Joo, puheen pitämistä tai jotain sellaista, että sä joudut esittelemään jonkun uuden idean niinku työryhmän edessä tai luokan edessä tai tiedätkö, yliopistolla pitää jonkun esitelmän. Ja sua jännittää niin kauheasti ja sä et saa nukuttua ja sä mietit ja sit kun se tilaisuuskin on, niin kakat melkein tulee housuun ja ainakin pissa. Niin sitten sit kun me ruvetaan juttelemaan tästä, niin mä oon aina ehdottanut sitä, että kannattaisi miettiä, mikä on niinku ton fobian tai ahdistuksen tai pelon tai kauhun vastakohta. Ja mä oon ehdottanut, että se olisi niin kuin rohkeus. Mm. Sitten mä aina mietin, että voitaisiko me niin kuin muuttaa sitä tapaa, miten me puhutaan tuosta sun fobiasta tai sun pelosta tai sun huolesta. Ja ruvetaan miettimään, että mikä on se rohkeus, mitä sä tarvitset, ettei sun tarvitsisi niin hirveästi pelätä niitä tilanteita. Ja sitten se niin kuin termi, jolla tätä avataan, ei olekaan enää. En enää pelkää julkista puhumista. Niin, vaan se on, että mä kasvatan sitä rohkeutta.
tuota. Mm. Ja se voi kuulostaa vähän niin kuin demagogialta, mm. niin kuin sanableikeiltä, että mitä väliä sillä, millä termillä, niitä asioita. No kun mä en usko, että se on niin kuin merkityksetöntä. Mä luulen, että ihminen motivoituu paremmin, kiinnostuu enemmän rohkeuden kasvattamisesta kuin pelon voittamisesta. Pelon voittaminen on jotenkin vastenmielistä. Joo, joo, mä tiedän, mun pitäisi voittaa se pelko, mutta en mä halua, kun se on niin epämiellyttävä. Se on erittäin epämiellyttävä. Kaikki tietää, ei tarvitse, yhtäkään koulua ei tarvitse käydä. Että ymmärtää, että pelkoja voitetaan sillä, että niitä kohdataan. Että sä meet sitä pelkoa kohden, sä alat väitellen, katsoo niitä hämähäkkejä, lukee hämähäkeistä, tutustuu hämähäkkeihin ja kunnes sä sitten hämähäkki osaa sun käden yli kävellä. Ja sä voitat sen pelon ikään kuin altistamalla itse sille, mutta ei yhtäkkiä vaan pikkuhiljaa. Ja nykyään on paljon tehty niitä jo ja lisää tulee niitä semmoisia tietokoneohjelmia, missä sulla on tää päällä tää VR-lasit, sä oot virtuaalitodellisuudessa ja siellä ne hämähäkit tai mikä ikinä se on, mitä sä pelkää. Siellä on valtava yleisö sun edessä, kun sä pidät sitä luentoa. Ja sä näet sen ikään kuin sielun silmillä. Korkean paikan kammo on hoidettu oikein loistavasti. Ajattelin vaan, sun on lasit ja sit sä niinku meet jonnekin korkealle ja sit sä niinku oot siellä ja jos sulla on kahdessa aarista valo, niin otan lasit. Mä oon turvallisesti tässä. Ja näin se niinku ihminen totuttautuu siihen asiaan, mitä hän pelkää. Ja me tavallaan niinku kaikki tietää, miten fobioita hoidetaan. Mutta enemmän kyse on tästä motivoimisesta. Miten saisi ihmisen motivoitumaan siihen, että se jaksaisi ja viitsisi niin kuin altistaa itseään ja pienin askelin rupeisi tekemään sitä? No miten ihminen saadaan tekemään? Miten me voidaan tehdä? No me voidaan käyttää näitä meidän ratkaisukeskeisiä motivointikeinoja. Et silloinhan me niin kuin sanotaan ensinnäkin, että ehkä ei puhuiskaan siitä pelosta, vaan puhuisi enemmän siitä rohkeudesta. Niin sitten se varmaan menisi jotenkin niin, että no olisiko sulle jotain apua, että sä kehittäisit itsellesi tätä esiintymisrohkeutta? No kyllä, mulla olisi. No mitä löytyy kaikkea sun? Mä saisin varmaan jatkossa enemmän työvastuita, kun ne huomaa, että tällä on hyviä ideoita, kun se kertoo niitä. Kun mä uskallan niitä kertoa, niin ne huomaa, että tällähän on hyviä ideoita, jolloin työmahdollisuuksia tulee lisää. Ja nyt mun seuraava kysymys pitäisi olla, mä voisin joko kysyä, no mitä sä niillä työmahdollisuuksilla teet, tai mä voisin kysyä, että mitä hyötyä niistä työmahdollisuuksista on sulle, tai mä voisin kysyä, että mitä muuta hyötyä siitä olisi sulle. Ja mä voisin tehdä tavallaan sun kanssa sen pitkän luettelon niistä kaikista hyödyistä, jolloin pelkästään se, että me keskustellaan sun kanssa siitä, että mitä iloa tai hyötyä sulle olisi siitä, että sä... Ja mä en sit sanois voittaisit sen pelon. Voin mä sanoa, ei siinä mitään pahaa ole. Mutta mä koko ajan yrittäisin puhua siitä rohkeudesta, mitä sä oot nyt kasvattamassa. Ja voisin vähän kehastakin sua, et ei kaikki tee tota. Et hirveän moni ihminen, jotka pelkää jotain, niin mitä muuta tee, kun yrittää vaan välttää sitä asiaa, mitä ne pelkää. Ja sinä, sä oot valmis nyt tätä rohkeutta lähteä vielä. Herra, just sano hieno. Ja monihan ei uskalla edes puhua näistä, koska ne on noloja juttuja. Ne on, hävettää, joo. Mitä? Pelkästään pikku hirjeä? Herra, josta? Niin, eli julkisesti ei ole hyvä. Meidän pitää olla pystyviä ja rohkeita ja vahvoja. No monethan on muuten huomannut sen, että sekin on auto. Se on jo iso askel, kun se sanoo, mulla on tämmöinen ihme pelko, mä pelkään tämmöistä, että jos mä joudun semmoiseen tilanteen, niin mua pelottaa niin, että mun alkaa käydä tälleen, että papi se, ennen sitä ei kukaan uskaltanut sanoa, nyt maailma on jo vähän muuttunut, ihmiset on melkein vähän ylpeä, no ei nyt ihan ylpeitä, mutta ainakin ei niinku liikaa häpeä. Heti kun sä et sitä liikaa häpeä sitä pelkoa, niin onhan nyt paljon isommat mahdollisuudet, että sä lähdet treenaamaan sitä rohkeutta, mitä se tarvii. Nyt jos ajatellaan, sä viittasit aikaisemmin tuossa siihen, että eihän ne tapahdu noin vaan, ne pitää tehdä tosi pienin askelin. No, tässä tulee mieleen esimerkiksi ratkaisusuuntautuneista työskentelyvälineistä, esimerkiksi asteikot. Sopiiko ne millään tavalla? Miten me voitaisiin käyttää asteikkoja esimerkiksi tämmöisen esiintymispelon kanssa? Hän pelkää esiintymispelkoa. Se on nyt vaan. Mutta tämä sama rakenne, oli se vaikka hämähäkki tai oli se vaikka... jonkun ihmisen kohtaamisen pelkeä, mikä tahansa pelko,
tai ahdistava asia, niin sä voit aina laittaa semmoisen asteikon, missä sulla on niin kuin toisessa päässä, että se ahdistus on niin voimakas, että sä tekisit kaikkea, sä vaan välttää, että ikinä menisi. Niin, että pahin mahdollinen tilanne, okei. Okay. Niin, että se ahdistus, vaikka sun pitäisi voittaa pelko ajaa autoa, koska sä oot ehkä ollut auto-onnettomuudessa tai jotain, ja sulla on tullut pelko ajaa, tai sä oot pudonnut hevosen selästä ja sun... Niin sitten sit toisessa päässä täytyy olla, että okei, nyt me tiedetään, että tämä on se, kun se pelko on niin, niin voimakas, että se lamaa sut ihan, että sä et pysty edes ajattelemaan. Mm. Se on se toinen pää siinä. Ja sitten toisessa päässä on, että sä oot voittanut sen pelon, eli sä oot saanut sen ratsastusrohkeuden tai sen puheenpitämisrohkeuden. Tai eli se on se päinvastainen tilanne. Se on se päinvastainen, hyvä. Niin nyt, kun vaan että sulla on tämä skaala. Niin tästä tulee aika hyviä kysymyksiä noin ratkaisukeskeisen terapeutin näkökulmasta, koska sä voit sanoa, no mitä pitäisi tapahtua, että sä voisit sanoa, että sä oot täällä kympissä. Eli kymppi onko se toivottu tilanne? Niin, että se on niin, kuin niin että sä kokonaan voit, että se ei yhtään vaivaa enää se sua pelko. Se on kymppiasteikon. Se on vaikka kymppi, okay. Voidaan sopia miten vaan. Ja sitten sit ihminen saattaisi sanoa, että mä uskon, että mä pääsen siihen koskaan. Sitten sä voisit sanoa. Niin, tuo on aika realistista puhetta. Mihin kohtaan sä toivoisit, että sä pääsisit? Toivoisin sanoa kasiin vai? Eli riittävän hyvä. Joo, mikä on riittävän hyvä sulle? No mikä olisi sitten, mitä se konkreettisesti olisi, jos sä olisit päässyt siihen riittävän hyvä? Mä olisin uskaltanut mennä, mä olisin uskaltanut pitää 5 minuutin puheen mun työpaikalla jostain Amnesty, koska mä oon Amnestin jäsen ja mä haluaisin kertoa niille siitä ja muu. Okei. Okay. No, oispa mahtavaa ja sä pitäisit tämmöinen, no riittäisikö minuutti vai 5 minuuttia, eikö se 5 minuuttia pitäisi. Me aletaan niin kuin määrittelemään sitä asteikkoa. Mm. Me aletaan katsoa, mitä tarkoittaisi niin kuin lähtötilanne. Lähtötilanne, niin. Sitä ei puhuta liikaa siitä, niin. Koska se me ei haluta antaa huomiota sille, että miten hirveä paniikki ja kamala ja kädet hikoo ja kuoleman tuntuu, että kuolee tähän paikkaan ja häpeää ja kaikki. Sitten me ollaan kiinnostuneempia siitä toisesta päästä ja me keskustellaan siitä, niin kuin yksi sanoi, että hänelle se olisi merkki paranemisesta, että hän menisi sinne kuntosalille ja menisi kuntosalille ja pystyisi olemaan siellä ja hän olisi siellä puoli tuntia, hän tekisi kaikki harjoitukset ja sitten hän vielä menisi kotiin. Ja jos hän siitä selviytyisi, niin se on hänen paniikkihäiriönsä niin kuin voitto, niin. Selätys. Ja se riittää hänelle. Se oli hänen niin kuin se. Voihan olla, että matkan varrella nälkä kasvaa syödessä sitten, niin. Mutta se on nyt lähiajan tavoite. Joo, se oli hänen tavoite. Joo. Se oli hänen niin kuin melkein kymppi sitten hänelle. Niin sitten me aletaan aina miettiä, että mitkä ne väliasemat on siinä, että missä sä nyt oot muuten. No ne tässä vähän yrittänyt nyt enemmän tänne korttelin ympäri kävelyyn. Niin eli pitäisi lähteä aika pienistä. Se 5 minuutin amnestipuhekin voi olla aika kova tavoite. Ja se voi olla niin, että se pieni askelkin pitäisi olla sellainen, että se on riittävän pieni, että se varmasti selviit siitä. Mutta sitä pitäisi sitten jotenkin niinku vahvistaa esimerkiksi sillä tavalla, että sitä vähän juhlistettaisiin. Niin kuin yksi nuori nainen sanoi, että hän ei uskalla julkisissa ollenkaan kulkea. Mutta mitä jos sä menisit äidin kanssa, että jos äiti menisi sun kanssa yhden pysäkin väliin. Että jos tietää, että on yksi pysäkin kävelee takaisin. Että ei nyt treenata niin koko bussimatka vähän liikaa. Mutta yksi pysäkin väliin. No sitten hän suostui siihen, että kokeillaan se yksi pysäkin väliä. Se on varmaan kauhean ahdistavaa, mutta eihän kukaan ole parane fobioista, ellei ruvee treenaamaan. Se on aina joku harjoitusohjelma, mikä siinä pitää tehdä. Ja jos sä oot se, joka niinku auttaa toista suunnittelemaan sitä harjoitusohjelmaa, niin et sä kauhean monta periaatetta tarvii. Sä tarvit vaan, että pienet askeleet. Sitten aina kun ne onnistuu, niin sitä pitäisi jotenkin juhlistaa ja tehdä sitä. Eli vahvistaa se. Toivottu edistys. Tänään on tapahtunut 2 pysäkin väliä. Aivan. Mahtavaa. Joo. Otetaan valokuva ja video. Ja nyt meillä on ehkä kuvaa. Ei äiti, et ota kuvaa. Kaikki näkee, että mulla on tämmöinen. Ei ne tiedä, mistä on kysymys. Ja me suunnitellaan siitä semmoinen niin kuin hauska projekti. Pidetään askeleet pieninä, juhlistamiset isoina. Ja lähdetään niin kuin motivoimaan sitä ihmistä siitä selviytymiseen. Ja se alkoi siitä, että me mietittiin, mitä kaikkea iloa ja hyötyä siitä rohkeuden kasvattamisesta on.
Ja sitten me tehtiin, voisiko sanoa, kuntoutusohjelma, pelon voittamisohjelma. Mieluummin tietenkin puhuttaisiin rohkeuden kasvattamisohjelmasta. Voidaanko me puhua, että tämän tapainen työskentely sopisi yhtä lailla kaikkiin ahdistuneisuushäiriöihin? Viiltelyyn, jos puhutaan viiltelystä, tai, joka on ehkä aika lailla oire. Viiltelys on, että kun sinulla tulee se ahdistus ja kohtaus, niin mitä sä teet? No mä oon polttanut itseä tupakalla ja kun mikään muu ei auta, niin mä laitan tätä ja mä teen sitä ja tätä. Okei. No sitten onko se niinku hyvä, että sä teet niin? No ei se nyt ole niin hyvä. Mitä sun vanhemmat sanoo siitä, kun sä poltat omaa kehoasi? Kuitenkin ne on antanut sulle lahjaksi tämän niinku kehon, niin ehkä ne ei ole kauhean iloisia, että ne on vihaisia peloissaan. Joo, no ihan. Ja se ahdistuu leviää. Niin. Kaikki on ahdistuneita. No, mutta joka tapauksessa, sit, jos me ollaan niinku samaa mieltä siitä, että se olisi hyvä, kun löytyisi joku toinen tapa, niin sitten varmaan se seuraava keskustelu olisi, mikä se voisi olla, mitä se voisi tehdä silloin, kun sinulle tulee. Mä tiedän ja mä oon ymmärtänyt siitä, mitä sä puhut, että aika voimakas se tarve. Niin, himo. Mm. No, joskus leikitty, jossa käytetty sanaa viiltely, kun viiltelyhimo iskee. Ei ehkä voi verrata karamellihimoon, mutta mikä tahansa himo iskee, niin kun sulla tunne nyt ei auta mikään muu kuin ruveta niin kuin partakoneen terällä ei tekee haavoja itse. Niin silloin meidän täytyy, että se on niin kuin akuutti ahdistuskohtaus, joka pitää hoitaa jollain muulla tavalla. Ja varmaan löytyy, kun yhdessä pohditaan ja pannaan viisat päämme yhteen ja ehkä omaiset on mukana, ystävät on mukana. Jos tytöillä on viiltelyyn, niin voisi olla vähän useampi tyttö yhdessä miettiä, mitä sä voit, mikä sä ehdotat. Voisiko se toimia, olisiko se hyvä idea. Että mieluummin, ettei ne ideat edes tulisi siltä terapeutilta, vaan ne tulee siltä asiakkaalta itseltään tai hänen ystäviltään. Ja sitten ne kokeilee niitä ja sitten ne onnistuu ja sitten ne saa positiivisen palautteen. Viimeksi mun tuli se viiltelyhimo. Mutta mä tein sen, mitä me suunniteltiin, että mä lähdin pitkälle kävelylle ja sitten mä soitin siinä kävellessä ja puhuin sen mun parhaamman kaverin kanssa. Ja 10 minuutissa se viiltelyhimo meni ohi ja sitten mä palkitsin itteni yhdellä suffelilla. Loistavaa. No mitäs muut on tehnyt? Muutenkin se ahdistushäiriöiden hoito varmaan onnistuu paremmin, jos on enemmän ryhmässä tapahtuvaa ja meillä on niin kuin porukka. Kun ihmisillä on samanlaisia ahdistuksia, harvalla ei ole jotain, aivan, niin kaikki voi osallistua, vaikka ei yhdellä olisikaan niin pahat ahdistukset. Mutta kaikki voi näitä erilaisia keinoja käyttää ja auttaa toinen toisiaan niin kuin voittamaan sitä ahdistusta. Okei, otetaan se nopeasti tässä. Ja pakkoiden. Ehkä nyt sitten, kun ahdistuneisuushäiriöistä puhutaan, niin pakko-oireet on varmaan semmoinen, mistä olisi ehkä hyvä muutama sana vaihtaa. Joo, ja yllättävän monella on niitä, että meidänkin terapeutit täällä niin usein tuolla työnohjauksessa, niin ne kertoo näitä. Ne kertoo näitä potilaita ja asiakkaita, joilla on tämmöisiä vaikeitakin pakko-oireita. Ja ne on hirveän invalidisoivia. Niin me tavalliset on näitä pesupakkoja, että pitää käsiä pestä, koska koko ajan se tunnet hirveän likaiset. Mä oon pessy, mutta ne tuntuu vieläkin likaisilta. Ja sitten on ihan tämä tarkistamispakko, hirveä tavallinen. Ja kyllä nyt varmaan jokaisen terapeutin pitää lukea ainakin yksi kirja pakko-oireista, että tietää edes minkä tyyppisiä niitä on. Sitten kun sä tapaat ihmisiä, niin sit se on joka kerta niinku erilainen kuitenkin siellä kirjassa ei ollut just tällaista pakko, koska ihminen voi kehitellä niitä pakko-oireita aivan mistä vaan. Mutta ne klassiset on kuitenkin, että mä oon tehnyt jonkun virheen ja onko mä nyt sanonut jotain väärää ja mitä vaikka tästä tapahtuu. Että ihminen tavallaan, niin kuin, sillä on semmoinen, niin kuin, voisiko sanoa, mä sanon worry generator, että sillä on niin kuin tämmöinen huoligeneraattori. Aivoissa hirveän vahva, se on tämmöinen, että se koko ajan, niin onko tämä kunnossa, onko toi, onko mä tehnyt väärin, mitä jos tulee, tulee yöllä varkaita, onkohan ovi kiinni, jäiköhän se sinne. Hirveä ahdistus siitä, että sä kehität itselle semmoisia niin älyttömiä huolia. Ja sitten muut yrittää sitä, älä nyt sitä huolia, että eihän sitä. Niin, että järjellä ajatellen, että eihän tämmöinen ole mahdollista, mutta ei täällä ole järjen kanssa mitään tekemistä. Niin. Ja sitten ne ihmiset sitten ne yrittää sitä omaa huolta vähentää sille, ne menee muiden ihmisten luokse pyytää niiltä vakuutteluja. Ja se on niinku semmoinen eräänlainen niinku vuorovaikutuskuvio. Mua huolestuttaa, että mä oon tehnyt jonkun virheen.
onks mä tehnyt jonkun sano mulle, että mä en ole tehnyt mitään virheitä. Ja tämähän on vissiin hyvin toistuvaa, mikä alkaa sit muissa ihmisissä ärsyttää aika nopeasti. Joo, ja ne yrittää auttaa, niillä on suuri sydän ja näin, että no mä sanon sulle, ei se kuule. Aivan. Älä huoli, mä mittaan sun verenpaine, ei sulla ole sairautta. Mä katson sen ihminen, ei tässä mitään hätää ollut. Mutta kun teet sen 100 kertaa päivässä. Sitten sä olet, mä en jaksa enää, kun se koko ajan vaatii sitä vakuuttelua ja ne vanhemmat on ihan kuoleman väsyneitä. Isi, tuliko se ovikin? Onko se varma, että se tuli? Mistä sä voit olla niin varma, jos se kuitenkin jää jälkeen? Nyt lopeta ton! Se haluaa sanoa se omainen. Ja sillä tavalla omaiset usein ja läheiset niin kuin tahtomattaan, alleviivattu sana tahtomattaan, vahingossa ylläpitää sitä ongelmaa. Ne ei saisi tehdä sitä, ne ei saisi vakuutella sitä, mutta ne ei tiedä, mitä ne voisi tehdä sen sijaan. Tämä ei ole ihan yksinkertainen asia, tämä pakko-oire, kun ne on niin, ihminen kuitenkin haluaa auttaa. Ja sitten kun sä autat, niin sä saatat ikään kuin pahentaa sitä huoligeneraattoria. Tulee lisää huolia. Onko mitään, millä me voitaisiin lähteä yrittämään murtaa tätä käyttäytymismallia ikään kuin? Mä luulen, että ihmiset tarvii jonkunlaista konsultaatiota. Jonkun pitää vähän, jonkun, joka on vähän perehtynyt pakko-oireisiin, pitää niin kuin sanoa, että se ei ehkä ole hyvä niin kuin vakuutella, mikä olisi parempi, mitä voisi tehdä sen sijaan. Mä en suostu vakuuttelemaan sua, sun pitää opetella itse vakuuttaa itsesi. Ja sun pitää opetella, että toi on niin kuin semmoinen, ikään kuin, mä sanon hikka, mutta on niin kuin semmoinen aivojen hikka, että et sieltä tulee niitä huolia ja ihmisen pitää opetella joku konsti. Mä en tiedä, mikä se on se konsti, mutta joku konsti jokaisen meistä on pitänyt opetella, koska kaiken meillä on huolia. Ja emme saada ikinä unen päästä kiinni, jos me ei pyöritetään huolia siellä koko yö. Eikä me saada mielenrauhaa, jos me tullaan kotiin ja ruvetaan miettimään, mitä virheitä me ollaan tehty työssä sinä päivänä. Niin sehän on mahdotonta elää niin. Niin sitten se tarkoittaa, että jokaisen ihmisen on opeteltava tämmöinen taito tai kyky suhtautua huoliin jollain sellaisella tavalla, joka auttaa niitä sammumaan. Ja nyt se, että vakuutellaan, että ei ole tapahtunut tai yritetään järjellä, niin kuin ei se ole voinut tapahtua, koska kun mä tein sen niin kuin silloin mä tein näin, niin ei se ole voinut. Kyllä mun täytyy nyt jotenkin järjellä yrittää vakuuttaa itteni, että ei se musta ole voinut tapahtua. Se on hirveän huono se järki, koska se huoligeneraattori on viisaa. Se on nokkelampi kuin järki, se pystyy tekemään huolia järjestä huolimatta. Ja joka kerta, kun sä yrität järjellä vakuuttaa itsesi, niin se huoligeneraattori, minäpä keksin semmoisen huolen, että ei mikään järki tähän huoleen pure. Eli periaatteessa yritetään murtaa sitten niitä totuttuja käyttäytymismalleja, koska jos ne ei ole tuottanut toivottua tulosta, niin sitten olisi hyvä keksiä jotain muuta. Joo, ja ne kaikkein tehokkaammat menetelmät on sellaisia, mitä ihminen keksii itse, jolloin se ratkaisukeskeinen tyyli, että mikä on joskus auttanut sua, ja sitten kuunnella, mitä se ihminen on sanonut. Ja jos se sanoo, että mä oon yrittänyt vakuuttaa itteni, niin sitä nyt ei kannata sanoa, että on hyvä idea, kun se on tosi huono idea. Mutta yleensä ihmisillä on jotain muitakin konsteja. Niin kuin yksi uskovainen mies sanoi mulle kerran, että hän on saanut niin paljon apua, kun sanoi, että sä sanoit mulle, että hän sanoi, niin kuin kiitti mua, että mä olin sanonut, mä en tiedä, että mä olin sanonut, mutta mä olin ilmeisesti sanonut, että mä olen ruvennut puhua taikauskosta. Mä olen sitten, että nämä jutut, mitä sulla on, niin on taikauskoa. Kun mä yritin just saada, että täytyy löytää joku keino, niin kuin, ettei mene niihin mukaan. Tavallaan niihin huoliin, joita mieli tuottaa. Ja sitten hän sanoi mulle monta vuotta myöhemmin, että se on auttanut häntä hirveän paljon, kun hän niin kuin on tajunnut, että nämä on taikauskoa. Ja uskovaisena ihmisenä hän ei hyväksy taikauskoa. Ja sen takia se on auttanut häntä, että hän sanoo itselleen tuo taikauskoa. Ja erilaisia konsteja, mitä ihmiset löytää ikään kuin heidän omasta maailmastaan, jotka sopii. Ja niin kuin yksi kaveri sanoi, että se opetteli tämmöisen, että hän sanoo, mutta hänen piti itse keksiä se, mä en saa liikaa antaa. Mä voin jotain vinkkejä, mutta se pitää ihmisen itse keksiä. Niin hän keksi tämmöistä, hän sanoo, screw it. Paskan marjat tai jotain suomeksi.
Että sehän on niin kuin paskan marjat. Koska niinhän ihmiset tekee, kun niillä on joku huoli. Nyt mä en ala tätä nyt. Niin, että anna sen huolen tulla, mutta jätä se, ignoraa se. Miten sä saat ignorattua? Niin. Koska kun sä alat väittelee sen kanssa, sen huolen kanssa, niin se ei ole ignoreeraamista. Ei. Se ei ole se hyvä strategia. Se pitää opetella joku konsti, millä sä voit panna sen niin kuin, mappi ööhön tai odotus. Odottavien asioiden listalle. Se ei ole hirveän helppo noista huolista niin kuin vapautua, mutta ihmiset löytää konsteja, varsinkin jos meillä on kiva tapa jutella heidän kanssa. Me arvostetaan sitä, että he on niin kuin lähtenyt hakemaan tähän apua. Me arvostetaan niitä keinoja, joita he on löytänyt. Me autetaan heitä näkemään, mitkä keinot ei näytä auttavan. Ja me otetaan heidän ympäristön ihmiset mukaan miettimään, mikä on oikea tapa auttaa ihmistä, joka kärsii tämmöisistä epärealistisista tai yliampuvista huolista. Okei. Mitäpä me lopuksi? Olisi kiva ehkä kuulla taas, että minkälaisia kysymyksiä ihmisillä herää ahdistuneisuushäiriöistä. Kuinka monen ahdistushäiriö parani on tämän keskustelun. Nyt jokainen ignoraa kaiken tästä eteenpäin. Onko autosparkki sakot, kun mä tuun? Ai hyvänen aika, joo, aivan. Okei. Kiitoksia tältä erää ahdistuneisuuspöydän äärestä ja laittakaa kommenttia, jos jää pohdituttaa. Niin, ja seuraava aihe, että tämä on semmoinen ohjelmasarja, missä todellakin saa toivoa erilaisia teemoja, mitä käsitellään. All right. Kiitoksia.